Sitten mulla on semmonen yksi lenkkivinkki, sellainen. Tää on vähän semmonen, ei ihan Aku Hirviniemi-tasoa eikä mitään muutakaan sellaista. Mutta mulla on tapana harrastaa sellaisia lenkkejä, että mie vähän lähden sinne, minne nenä näyttää. Ne on nyt ne nenä näyttää lenkit. Niin sit siellä tapahtuu tällaista, että lähdet oikaisemaan. Ehkä nämä on enemmän oikaisulenkkejä. Nämä on sellaisia oikaisulenkkejä, että usein joudut semmoisen kilometrin kaksi palaamaan sitten takaisinpäin, kun metsässä löytyykin sitten yksityistietä osoittava aita tai joku muu. Siellä menee orava muuten just puussa. Tuossa ison kiven yläpuolella. Se varmaan nyt nauraa mulle, koska me joudun kääntymään takaisin aika pitkältä matkalta. Niin nämä on sitten semmosia, että siihen kannattaa varata aikaa. Mun kokemus on vesipullo, aikaa, puhelin, pikkasen rahaa mukana, jos käy niin, että eksyy johonkin sellaiseen paikkaan, missä sitä voisi tarvita. Ja ihan ilman varusteita ja semmoisena väsyneenä ei kannata näille nenä näyttää ja oikopolkulenkeille lähteä. Että mulla on ihan, olisi monta hauskaa tarinaa kerrottavana näistä ja nyt menin tähän samaa vanhaa lankaa. Tulee tehtyä huomattavasti pidempi lenkki, kun oli suunnitellut. Että ulkoilemisia ja en sano eksymisiin, mutta siitäkin voi tehdä sellaisen seikkailun, jos vähän eksyy. Se ei ole niin vaarallista, kun muistaa, että ottaa vaikka sen vesipullon ja ehkä vessapaperiakin ja puhelimen mukaan.